Klovni paska. Tsirp, tsirp. Helvetti, tää lentely alkaa käydä vähän niinku vitu voimille. Helvetti. Ah, ihana perse. Ah, ah, ah. Lalalala. Lalalala. Yhtäkäsin menivät anota ämmiä turpaa. Helvetti. Niin vittu läskikin vielä. Ah. Hehehehe, milloin vittu. Vittu. Missä alkaa? Mutta mitä helvettiä tuolla metsässä sitten tapahtuukaan? Näkyy jotain Vittu, no ei kyllä lintuja nähnytkään. Satana. Lintukuvaajia. Helvetti. Lalalalalalala. Vitun kamera. Helvetti. Mitäs tuolla näkyy? Hähä. Helvetti. Ja ne lähtee pakoon. Paskalla. Helvetti paska. Mikäs tuossa näkyy? Kunnon kyrpää. Pitäisi ottaa varmaan kunnon kuvan. Nyt kuvausalue. Valmistaudu. No niin, ja sitten tuossa saatanamoinen flädä. Joo, tossa on hyvä. Sitten tuolla saatanan nörttikampaus. Sitten suuntaan saatanan kamera. Noin. Lalalala. Vittu kun mua panetaan. Mitä? Helvettiä. Lalalala. Vittu kun mua panetaan. Helvetin lintu. Lalalala. Vitun paskapää. Saatana. Vittu. Oh yeah. Helvetti, mä tapan sut. Mä tapan itseni, mä irtän itteni. Älä nyt paska. Alas mennä. Vittu perse. Moi. Moi. Vittu poitsu. Helvetti, mä otan nyt. Kato, kolibreja. Vittu mikä läski yksilö tuossa keskellä näkyy. Vittu. Helvetti! Ai saatana! Vittu, haluatko sä tapella? Hee? Helvetti! Sitten saatamme tällaiset kivi vähän pinotaan nyt. No niin, hei, jätkä tusauttaa. Flip. Sitten puita tolleen ja... tulipa kaunis talo. Sitten vielä tämä kyltti näin. Kuulos, oma kotikallin kallis. No niin, kyltti, hei. Moi paska. Ois pitänyt panna sitä vielä. Helvetti, se näytti tutulta. Saatana, mä tapasin papattajan. Hä? Yhtä hyppää. Otetaan kuva. Minne se meni? Vasara? Jehe, kuolee. Ota sikari. Hyvä poitsu. Mitä? Kunnon tupakka tekee poika. Helvetti, mä tapan sen linnun. Siinä sulle paskaa. Helvetti. Eikä tästä tänne paskaa. Mitä? Ai satana.
Tähän ovittele. Moi moi, haa, paska. Sitten kuvaukseen ja kunnolla. Haha, huijaa. Ja katos tänne paskaa. Ei, älä tapa mua. Mä olin kiltti. Mä tapan itteni. Mä irten itteni. Mä oon myrkkyä. Hahaha, kuolipas se paska. Hyvä tykkii. Mitä En mä näytä videoutuuksia.